Koitako mun kiinni vielä tänään vuorossa? Tää voi olla vähän semmonen pieni tuo. Tai kotitekoinen tämmönen niinku pieni tommonen liekku. Tuo on aika vähän panosta. Okei, se oli siinä. No, toi saattoi olla nyt vähän surkea. Mutta toivottavasti tykkäsitte ja tilaatte mun kanavan. Mulla on tällä hetkellä 5 tilaajaa. Niin toivottavasti me saatais 20 tilaajaa kokoon. Se olisi mahtava suoritus, ainakin mun mielestä. Eli toivottavasti tykkäsitte ja tilasitte kanavani ja katsotte muita videoita. Tämä saattoi nyt olla vähän tämmönen lelu, kun me ei laittu sinne tarpeeksi tulitikun päitä. Elikkä se oli siinä. Ai niin. Ja tilatkaa muuten tän tyypin kanava myös. Mikäs sun kanavan nimi olikaan? Leevi Hakala. Leevi Hakala. Niin tilatkaa myös tän mun kaverin kanava. Elikkä moikka!